0, 1. Let's get started. No nyt on tiistai-aamu ja jatkan tätä. Ja olen hitsannut parini eri otteeseen ja opetellut ajamaan työntekijänsä neuvoa, eli nyt on neuvottu yhteen ja on opittu. Ja yllättävän hyvin lähtöä. Pitää olla jämäkkä ote ja kaasu pohjassa ja putkipihillä pitellä tästä. Ei näin päin, vaan niin kuin toisinpäin. Ja rälläkällä pitää ottaa niin kuin ensin mahdollisimman lähelle. Joku on varmaan YouTubessa nähnytkin, kun tämä yksi Sormunen, kun se oli se tubettaja, niin vähän tämän samalla idealla traktorin etuakselin keinua, niin ajoi silleen, että siinä tämmöisessä vehkeessä oli niin kuin rälläkkä kiinni tiellä ja sitä pystyi sietämään ja hiomalaikalla surruutteli niin kuin ajella näin. Semmoinen olisi tähän niin hyvä, jos tekisi toisen tämmöisen kalun. Kun ei tätä kehtoa ruveta rakentamaan niin, että tähän kävisi rälläkkä. Tai sitten tämä vinku, tämäkin olisi hyvä, jos tämä olisi niin kuin näin tässä, olisi sijaettavissa tälleen. Mutta kyllähän se sattuu ihan kymmenysten päähän niin kuin ihan käsivaralta rälläkälläkin. Ja varsinkin nyt tälleen, kun tähän on jo niin kuin ajettu tätä jälkeen näin. Ja näyttäisi siltä, että alapuolta en tarvitse hitsata. Ei se ole kulunut yhtään. Ehkä se pinta on vähän huono siellä, mutta nyt tämä on niin lähelle, että minä nyt hitsoin tänne vähän vielä lisää. Ei tästä tarvitse tämmöinen niin kuin virheetön tulla. Että näitä koloja jos on, niin ei haittaa yhtään mitään. Mutta ihmeen hyvin se tärkeintä on tässä ihan, että kun terreä sietää, niin sitä pitää sietää niin helvetin vähän kuin ikinä osaa. Minä tuolla ammaimella löyseen ja naputan tuohon, että voi sanoa, että niin vähän, että ei silmällä oikeastaan huomaa. Niin. Jos olisi sietoruuvi tuossa päässä, tämähän voisi olla vieläkin lyhyempi ja sitten olisi tuossa mutteri sitten ruuvilla pyöräyttäisi. Se olisi ihan hyvä, mutta näkyy onnistuvan tuolla. Mutta tosiaan kun tuo siljää tuossa ja niin kun on tasaisempi rupeaa se kuorma olemaan, niin sitä paremmin onnistuu. Tämä meni jo niin kuin nätisti äsken oikeasti. Alku on hankalaa, kun se rupeaa jykyttämään. Silloin pitää olla tarkkana poikana, että ei vaan liikoa ottamaan sitä. Mutta rälläköinti avittaa ihan eniten, kun ajaa liiat poikki. Mäpä nyt jatkan hitsoamista tuosta. Nyt olisi... Tässä on niin vähän syvyyttä tai paksuutta tarvittua ennen, niin nyt voisi tuollakin täytelankamikillä. Ihan täppimällä voisi hyvin nätisti hitsata Vaan näitä hitsoon tuolla mostilla, kun on ruvennut kuitenkin. Ei ole huono tämä ehkä. Mutta ei pitää tyrlyyttää niin koko ajan tää sillä. Missä se oli? Tuolta puuttuu. Sitten puuttuu tuolta. Aikaa vievää hommaa tämä on, että ei missään nimessä mikään näppärä konsti ole.
Joo, mun pitää pyyhkiä. Ei ole vaan rälläkäjauhoa siinä. Erittäin suorituskykyistä voiteluainetta CRC:tä siihen. Nyt sitten pitää ottaa äskeisen jäljiltä niin tätä terveisiä ettei pienemmälle. Rutkasti pienemmälle. Tämä lukitus itsenänsä toimii kyllä näppärä hyvästi tässä. Näppärä hyvästi. Helvetin hyvästi. En pistä vielä apuvartta. Joo. Ei mennyt vielä vituiksi. Terän säätö. Lähtikö liikoo ahneuksissa heti. Nyt pannaan tuo meinoo tuo hias tasainen etenemisnopeus. Ei tuota hankaluuksia, mutta meinoo unohtua jotenkin. Se yllättävänkin helppo on. Tavallaan se vähän hylyykin. Se joutuu oikeastaan työntämään pikkusen. Siinä mielessä ei ole niinku ongelma. Teräpalat loppuu hyvin äkkiä kesken, jos tässä rupeaa ahnehtimaan. Ehkä tommosen 0,2 milliä saa tuota laittaa. Tuosta kohin lähti äsken vasta. Teräpala kuntoa syytä tarkkailla ompia. Vitsi, tätä on jännää homma. On. Nyt lähtee jo paljon nätiimiä pehmeä. Uskomattoman hyvin. No ei muuta kuin säädetään terve. Vai jokohan se... Sitä kun ei tiedä, jos se on jo... Pitäisikö sitä mitata? 61. Tuolta näette, että on alle. Perkele. Käydäänpäs tällä. Voi vittu, kun se... En haluaisi, että se vielä männe, kun tuossa on vähän vielä ajamista. No, ei kun harjoitellaan sitä. Kerran vielä napautetaan. Noin. Nyt lähti ehkä 0,1. Tai ei se vielä lähtenyt, mutta siirtyi terään. Tosi nätisti lähtee nyt. Ai että.
Nyt tämä voi mennä. Tuolta ottaa. Mitenkä tämä on mahdollista, että tuolta ottaa kiinni? Tästä rälläköin liikkuu. Niin siinä kävi. Tuo näkyy just sorvinterän jälki tuossa kyllä, on niinku ihan näkyy vielä rälläkän jäljetti. Mut vielähän tästä vähän pitäisi ottaa, mutta kun tuntuu, että pitäisi tieltä ottaa. Tiellä on patti, mutta mitenkä se pystyy olemaan mahdollista, että se... Ja kun se on tuosta sen verran vaijoo, että se tiellä sitten antaa tuonne tilloon. Niinpäin se on. Tähän pitäisi hitsata. Näkööhän tuon silmälläkin, että tuosta puuttuu. Niin sen takia se tässä tuntuu, että... Joo. Mutta kuorma on tässä päällä, niin jos tuohon jääpi tyhjä, niin ei ole kyllä mitään merkitystä. Ja kyllähän tuohon nyt joutaa hitsoamaankin. Samalla voisi hitsata vähän tuohon. Pitääpä tehdä sillä. Piti laittaa tuossa yksi porakone akkulatuuriin, sitä ei tiedä vaikka. Virta loppuu. Tuli mieleen, että ei ole kyllä tullut kokkeita, jos panisi kakkoselle tämä, mutta tässä on tässä Makitassa aika kovat kierrokset. 2100. 551 on vähän liikaa. Kyllä se oikeastaan aika lähellä on. No voisi olla se vaikka 700, niin olisi ihan hyvä. Pitäisikö tätä kokeilla tällä vähän varuilta? Ei. No piaisi, että ei vielä mene, kun vielä haluaisi vähän siistimän pinnan. Ja liimallahan tämä pitää koota. Minä ajattelin sitä, että ei irtoa toista kertaa vierasta välistä. Ja samalla saisi tukkoon sen voitelureijä, että se ei... Tuolla on reikä. Että se ei rasvoisi perkele viereen väliin. Se tarttuisi jo itekseen kiinni. Ai että lähtöön nätisti. Pannapas kierroksia ihan huviksi. Eihän sitä pakko kaasua panna pohjaan. No niin. Siinä meni terä. Varmasti meni terää paskaksi. Ei olisi kannattanut. Niin lohkis. Voi vittu. Ahneella on... Se ei kestä yhtään niinku taaksepäin pyörähtää. Ja sitten jos se tolle tökkee, niin se niinku lyöp näin, niin silloin se lohkaisoo se. Kippii ei mene vieläkään, mutta lähellä on. Tämä on vähän kuumanlainen, pitäisi antaa jäähtyä. Aarporalla ajetaan sisältä, mutta onko tämä sitten yyrpora vai mikä tämä on? Tämmönen tästä sitten niinku tuli.
Täällä on tämmöisiä koljoja, mutta ei se haittaa tosiaan. Nyt tärkeää, että tämä on muodossaan tämä, että nyt se kantaa sen kuorman ja ei ihan pyöri vierestä välistä. Melkein. No, teen tähän semmoisen lätkän, että se puristaa näin päin tuon. Sen verran ohuesti, että se levy joostaa niin, että se ottaa pohjaan tänne, että se ei jää ilmaan. Eli jostain 6 millin pellistä. Ja liimoo väliin, niin siinä se rupeaa pysymään, sitten se rupeaa menestymään siinä sitten. Ihan hyvä on, mutta seuraavasta tulisi vielä parempi, kun nyt on oppinut ajamaan tuo tämä on tiellä on vähän kulunut, mutta aika paljonkin itse se alapuolelta. Pitää katsoa, tarviiko sitä tuotakin justi, mutta samoilla hiluilla männöö. Mut niin, 40 pienempi ei enemmän tuo. Tai tuota, jos sorvoo, niin sitten männöö. Otos, se jää se. Tosiaan, niin nyt syönin päälle, kello vähän yli 11, niin kohta puoli 12. Niin, panin kassaan tuossa, en kuvailu sitä ja olin kaverin kanssa puhelimessakin aika pitkään tuossa, niin ei lonksu ennen. Täällä se yksi pultti kun hajosi, niin katkasin se huonon pois siitä ja minä suon siihen vielä mutterin ilman sitä ilman sitä kartio rikkoa, niin pitää panna talteen tämä vaan. Pitää ostaa samalla kierteellä oleva mutteri ja tehdä siihen vähän kartioon, niin se uppoo sitten vielä vanteeseen. Niin 2 senttiä on siellä sitä jengoa. Niin kyllä pyssyy ja kyllä pysyisi 9:lläkin. Tämä on minusta niinku, tämä pyörä on paremmin kiinni kuin 300 hemppaisessa jontikassa takapyörä, että kun ei niissä ole edes kartioa, niin kuin on ollut puhetta joskus. Mutta ei lonksu nyt kun nostelloo tästä, niin on jämäkkä. Vaan ei muuta kuin kokkeilemaan miten se toinen puoli jaksaa. Että jännittää. Itse asiassa, jos on väliä, niin en tykkää. Onhan siinä väliä. Oi helvetti. Ei oo paljon. Taitaa enempi tuolla keskipiässä, kun sinne ei mennyt rasvakaan, kun minä kokeilin. Niin, olin perkele tuo. Anna tuolta. Kahtoo tieltä. Niin, pitäisi olla kaakosjäjiä tässä, niin pitäisi. On sitä täälläkin sitä väliä. Ei oo kulunut semmoiseksi littanaksi, on kulunut tasaisesti. Perkele. Siinä menee vielä huominen päivä sitten, tai osa huomisesta. No, lopetan tämän videon nyt tähän ehkä. Heippa!